taidehallilla keskellä Nikita Saint-Phalin näyttelyä, joka liittyy Helsingin juhlaviikkoihin. Ja sitten täällä mun vieressä taiteilija, joka liittyy myös juhlaviikkoihin, basisti Lauri Porra. Sä olet perjantaisen konsertin säveltäjä ja solisti perjantaisessa konsertissa, eikö niin? Olen. Kyllä. Sä soitat sulle tehtyä soitinta, Omniverkkiä. Joo. Mä olisin halunnut nähdä sen soittimen, mutta koska sitä ei nyt ole tässä nähtävillä ilmeisestikään. Se on niin nähtävissä perjantaina musiikkitalon suuressa salissa. No kuvaile vähän sitä. Miltä se näyttää? No, se näyttää tsembalolta. Okei, mutta se ei ole tsembalo. Ei, se on Lautenbergin ja viola-organistan yhdistelmä. Eli suomeksi? Lautenberg on niin kuin ikään kuin tsembalo luuttukielillä. Mm. Eli niin kuin sanakin on luuttukone. Mm. Ja sitten Geigenwerk tai viola-organista on tavallaan jousikone, mikä tarkoittaa, että siellä on tällainen hihna, ikään kuin loppumaton jousi, mm-hmm. mikä soittaa niitä kieliä, että koskettinta painetaan, niin se kieli painetaan siihen hihnaa kohden. Ja tämä on ihan niin kuin muinainen niin kuin vanha konsepti, että Da Vinci on aikanaan piirtänyt sitä ja niitä on muutamia tehty jo muinoin, niitä ei ikinä oikein saatu toimimaan ja sitten niin kuin nyt nykypäivänä on muutamia tällaisia uudelleen yritelmiä. Ja yksi niistä on tämä Omniverk. Okei, ja kuka sen on saanut toimimaan tämä sun Omniverkkisi? Jukka Ollikka, soitinrakentaja ja Jontekniif, soitin suunnittelija. Okei, miten sitä soitetaan? Onko se tämmöinen niin kosketinsoitin vai? Joo, se näyttää ulospäin tsembalot. Siinä on kaksi manuaalia. Toinen on Lautenberg, toinen on Geigenberg tai viola-organista. Sitä soitetaan kuin tsembaloa. No onko siinä jotain erityishaasteita tämän soittimen kanssa? Siinä on erityishaasteita, koska se viola-organistapuoli on haudattu jo satoja vuosia. Sitä yritetään ja se aina haudataan, mikä tarkoittaa sitä, että se ei ole missään tapauksessa ongelmaton. Eli se on arvaamaton ja snadisti epätasainen välillä, mutta minun tapauksessa se kääntyy voitoksi, koska siitä tulee ihastuttavia sellaisia niin kuin hulluja ääniä mm-hmm. välillä. Onko ne semmoisia niin kuin sattumanvaraisia hulluja ääniä vai suunniteltuja hulluja ääniä? No mitä enemmän sitä soitat, niin sen enemmän sä pystyt suunnittelemaan niitä. Okay. Mutta ihan niin kuin kaikissa soittimissa niin kuin ainoa olemassa on tietty X-faktor. Ja niin kuin siinä kaiken puolella se on astetta isompi. Mutta totta kai mitä enemmän soittaa, sen enemmän soittaa, että se tatsi on hyvin niin kuin omanlaisensa, millä sitä soitetaan. Tyypillisesti jos joku tulee soittaa, sitä ei ikinä soittanut mitään, niin siinä menee vähän aikaa ennen kuin se saa siitä mitään irti. Mm-hmm. Ja mähän en ole mikään klaveerin soittaja niin kuin per se, niin mä soitan sitä hyvin silleen mutuisesti muutenkin. Okei. Okay. Miten kauan sä oot työstänyt tämän instrumentin kanssa, että se on tullut sulle tutuksi ja kaveriksi? No, se on ollut 2 vuotta olemassa se soitin ja sen ajan se on asunut makuuhuoneessa, niin siellä mä oon sitä soitellut. Aina silloin tällöin? Joo. Okay. Mitä sitten tämän konsertin jälkeen, mitä sä sitten teet sillä soittimella? Tilaatko sille uusia biisejä vai? Aki Rissanen tekee sillä muutamia soolokonsertteja, muun muassa tuolla Viaporijatsissa on soolokonsertti. Akille mä sitä lainaan silloin tällöin. Itse mä käytän sitä elokuvatuotannoissa muun muassa. Sä oot siis tilannut sen soittimen, niin minkä hintaisia tämmöiset soittimet on? Ne asiat täytyy keskustella sen soitinrakentajan kanssa tietenkin. Ai jaa, sä et suostu yhtään paljastamaan, liikutaanko kymmenissä tuhansissa vai sadoissa tuhansissa vai? Jukka Ollikan sähköpostiosoite on mun mielestä harpsichordmaker.com, siellä on varmaan joku inquiries. No kysytään Jukalta sitten sitä. Joo. No entäs sitten tämä lainauspuoli, jos mä haluaisin nyt lainata sitä, niin kuinka paljon siitä pitää maksaa? Mä ymmärrän, että se ei ole ihan helppo palapeli liikutella sitä. Sun pitää ottaa muun yhteyttä ja sitten siitä voi keskustella. Oho. Mä ehkä rupean keskustelemaan tästä asiasta sitten pikkuhiljaa, mutta pikkusen rupesi kiinnostaa tämä tämmöinen soitin. Ei sitä nyt noin vaan kaikilla lainata. Eikö? Aki Rissaselle sitä etenkin lainataan. Ai jaha, no niin, no menkö Akille sitten? Ei, kun miksi sen lainais? Reppu, mitä sä teet sillä? Mä yhdistelen sitä renessanssinokkahuiluihin. Mitä? Mä yhdistelen sitä renessanssinokkahuiluihin. Se on tosi hyvä idea. Niin. Asiallisille kavereille lainataan. Joo, ja se ajatus on tavallaan, että se on uniikki soitin. Jukka ja Jontte on mun ystäviä ja mun vastuu siinä soittimen niin kuin haltijana kautta omistajana on mun mielestä heille se, että
mä katson mielestäni kivoja paikkoja, missä sitä voi presentoida. Niin kuin muun muassa nyt juhlaviikkojen avajaiskonsertissa. Ja sitten puhutaan tästä, että sit asiat, kaikki palvelee yhtäkkiä kaikkea. Kuinka paljon tässä kohta teoksessa tämä Omniverk on käytössä? Onko se niinku solistisessa roolissa vai onko se jotain semmoista äänimattoa vai mikä se rooli siitä teoksessa on? Sillä on muutamia keskeisiäkin rooleja. Se muun muassa koko teos alkaa yksin Omniverkillä ja sitten on soitetaan molempia puolia ja on tavallaan tietenkin niinku tuollaista, se on vanhan musiikin soittimen myös volyymilleen, että se on niinku tsembalo, että sitä ei noin vaan orkesterin kanssa soiteta, että täytyy pedata erilaisia tilanteita, niin se kuuluu tietyissä kohdin, se on niinku featuroituna. Mm. Onko kaikki, mitä sillä soitetaan, niin onko se kaikki uloskirjoitettua vai onko siellä improvisaatioa vai mikä tämmöinen suhde on siinä teoksessa? Mä oon onnellinen tilanne, että solisti tuntee säveltäen erittäin läheisesti. Niin harvinainen tilanne. Ja plus se, että aina toisten niin kuin partituurin valmiiksi saaminen on niin kuin aika tiukkaa aikataulullisesti, niin mä oon antanut itselleni carte blanchein. Okay. Mä tiedän, mitä mä teen. Ja sitten harjoituksissa se vähän muokkautuu. Mä en tule improvisoimaan. Totta kai kadenssi on improvisoitu ja se sisältää aleatorisia jaksoja, mutta mulla ei ole nuotteja. Mm. Koska tunnen säveltäjä niin hyvin. Hyvä. Te olette tehnyt diilin, että miten tämä homma menee. Joo, me ollaan tehty diili, että minä teen parhaimpani ja kunnioitan niin kuin teoksen muotoa. Kuulostaa hyvältä. Ja jos nuotteja ei ole olemassa, silloin ei voi soittaa väärin. Näin on.